No niin, tervetuloa katsomaan osa vitosta, eli me pelataan Minecraftia ja mitkä on meidän tavoitteet? No sitä varastoa vähän rakentaa. Niin, jotain sitä varastoa rakentaa, niinku mikä on varastoa ja sitten... Pitäisikö me Ei lähteä Mitä? Lähdetäänkö ehtimään ihminen mikä? Hienompihan sitä tulisi kuin siinä. No tehdään sitten normiapua. Minä käyn nyt tästä... No en kyllä ehkä nyt vieläkään, kun yö on vissiin tulossa. Yö. Missä se aurinko on? Mä kyllä lähden sille sängyn tänne. Eli meillä on kai vain yksi tavoite. Niin, se varasto. Niin ei varmaan enempää tarvitse. Se ampiaispesejäkin on ihan liikaa. No niitä ei hakata edes. Tässä välissä mä haluan muistuttaa teitä, että muistakaa ihmeessä tilata tämä kanava ja tykätään näistä videoista. Niin joo. Ei mulla muuta. Jatketaan videota. Kato nyt, tässä on meidän beiskillä noin 2 ampiaispesää. No niin, ja tuolla beissin takana. Niin. Eli 3. Ei tuossakin. Mikäs täällä on tämmönen puu? Ei vaan. Ei halo. Joo, lähdetään nukkumaan kohta vielä. Lisään nyt tämässä noita mikä lehmiä. No käy vaan hakkaa nyt puut. Joo. Hei, mä saan ehkä koiran. Mä sain koiran just kuule. Mä sain koiran. Saan ehkä toisenkin koiran. Tässä välissä mä haluan sanoa, että muistakaa tilattaa kanava ja tykätä tästä videosta. Niin joo. Sin tähän ei kun mulla on lapio, niin mä voin hakata. Mihin asti me tehdään tää? No siihen asti mihin minä niinku kaivoin. No mä kaivoin nyt vähän ekstraa, niin kyllä tässä nyt aika... Niin no tätä pitää siirtää varmaan tänne vasemmalle. Tehdäänkö me ihan normipuusta noin portaat? No minusta se olisi ehkä... No ihan sama. No musta ne saatais sopia normipuu. No joo, tehdään niin ja sitten jotain... Hei mä käyn kiveä hakemassa, niin rakenna sitä. Hei mulla on silloin muuten... No en mä kyllä anna näitä puita, kun mulla on niillekin vähän käyttöä. Niin. Joo, nää sopii kyllä aika hyvin nää portaat. Joo. Tää on semmonen paloturvallisuus ja riski täältä kämppää, että huhhuh. No niin, tää ja kynttilöitä muuten ei laitettu. Ei mahtaa koko. Tulisiko se koira nyt tänne sisälle vaikka? Ja missä se koira? Eli me laitetaan... Ei nyt... Eikö se tällöin aika niinku... jos yhdellä korkeudessa pistetään? Tätä laitetaan... Joo, tossa ihan varmaan hyvä. Voi jumala. No kuku ei oo misseli. Mä teen tähän tämmöstä juttua, että tuohon nuo blokit. No tää varastaan pitää olla joku 4 korkeata. Siinä on 3. Ja joku ehkä 30 blokkia tuonne päin, niin on aika hyvä. No niin kauan se pittuuden nyt. YKK. No niin, mulla on tässä Okei, tää kyllä pitää korjata, tuo näyttää ihan kauhealle.
Tää näyttää ihan kauhealle. Nyt Eiköhän 20 blokkia riitä tätä varaston pitää. No eiköhän se riitä. Niin sitä Sitten kun me vielä tehdään semmonen leveä tai semmonen niinku... Ehkä 15 jo riittää. YK, K, N, 5, 6, 8, 9. On tuo ihan... No niin, nyt se on ihan. Sitten mä vaan lähden tästä niinku... Niin, no niin tästä sitten vaan hakkaa. Täällä minä olisin hakata kyllä puuta ehkä. Yö. On. On. Mulla on vaan 7 enää puuta. Lähden tässä ihan nopeasti niillä arkkoon turhia kamoja. Sitten uuni vähän rauttaa. No niin, tuun nukkuu. Onko tää nyt 23. päivä? Kolmas päivä. Ja sitten vaan taas vähän hakkaamaan. Täällä on yö kohta, niin tuun nukkuu. Niin, minä hakata yhden seinärivistä, mistä yhtään pois. No niin, sleep. Eli tää on 24. No, mitäs kyllä nyt... Tuolla mitäs joku homma pistää noin. Tuolle päästä vähän helpommin. Ei täällä sataa, no onneksi myöskään kuuluu. No tuolla meidän farmilla sitten jotain ruulanrankoilla on kuparikamat. Mitä ihmettä? Täällä on kuparikamat täällä yhdellä. No niin, on. Okei, se droppas mulle joku kuparihos. Mitä? Täällä. Mitä? No niin, mitäs? No joo, mitä ei siitä täällä. Niin. Täällä on taas tää, mikä kyläläinen, miltä sais nää. No, pitäisikö kummena nyt sitä puuta hakkaa, niin minä nyt tätä katon tän päin. Ai puut. Niin. Koska sitä tulee menemään todella paljon. Että jee. Niin, ei tätä joku hakata vaan. No täällä ei nyt tarvitse kattoakaan, mutta täällä pitää sorraa, niin näin ja sitten sen näin. Onks mennyt yhden vinosta? Ei. No nyt ei nyt käy kaivaa ohi. No sä oot saanut jo näin paljon hakattua. Niin. Mä teen vielä craftintaa. Ai taasko vettä? No joo, vettä taas. Joo, täällä on näitä soihtia vähän, joo. Eli 2 enää kerrosta, mä tiedän. Miten se vieri? Okei, täällä tuli tätä soraa. No niin, tämähän näyttää ihan yllättävän hienolta. Niin, ja tää on hyvän kokoinen ainakin minun mielestä. No on tää kyllä nyt kahto. Ei tässä kyllä... Ei yö. Ai on. Ne on tulos. No jos kahtota mun puumere YKK, ne 5 stäkkiä puuta kive YKK.
7. No siis tuu kattoo meikäläisen arkkua. Joo. Onko sinulla arkkussa yhtään? Ei, mulla on ja laitan ne sinne. Okei, mennään nukkuun. Ja tän jälkeen mä sitten lopetan. No. Käydäänkö me vielä hahmottelemassa sitä sen alkaa? Mä lopetan nyt. Joo, no kiitos kun katsoit tämän video. Me nähtäisiin seuraavassa videossa. Ja muista tilata tää kanava ja tykätä videosta. Eiköhän me nähdä seuraavassa videossa. Se olisi moro.